No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja Trakoton teille uutta vertaa tässä myös Pelkerrafios 2. Ja tänne tulee avaamaan uusi tämmönen player pikki, mikä tuli eilen illalla, ja kaikki aiheutti vähän hämmennystä tästä uudesta player pikistä, kun mä vähän aloin lukemaan, ja mitä tää niinku katsomaan netistä, mitä tästä niinku voi oikein saada. Ja tässä myös luki, mutta mä en ihan tajunnut kuitenkaan sitä järkeä, niin tosiaan täällä on tämmönen player pikki, kun Future Stars Reunion player pikki, eli sä voit saada joku noista niin tän niin jonkun Fifan tommosesta niin jolla on ollut Future Stars kortti, esimerkiksi vaikka Haalandissa voit saada Toti Nomineen, muistaakseni silloin Toti Nomineen tässä Fifassa siis. Eli kaikki erikoiskortit, millä on ollut, no, tämä on aika vaikea selittää kyllä, että tässä voi saada esimerkiksi vaikka Viniin, koska Vinillä oli yhdessä Fifassa oli Future Starsi, eli vaikka Viniin Headlinersi voi se tästä saada. Eli tää on niinku vähän hämmentävä kyllä ja näin. Ja muuten eilen illalla mä tein myöskin liiga SPC:itä vähän ennen kuin tää tuli. Niin mä päkkäsin aika syvän Future Starsin. Siitä tulee klippi kohta puolin tämän playerpikin jälkeen. Mut se on oikeesti hullu. Se on maksoi aika paljon, meni suoraan mun tiimiin, joten suosittelen katsomaan sinne asti. Mutta tää on tosiaan, saatteko kommentoikaa alas, mitä olette saaneet tästä Future Stars Reunion Player Pickistä. Tää maksoi mulle aika paljon, kuin 150 tonnia, koska mulla ei ollut yhtään fodderia klubissa. Tää maksoi oikeastaan aika paljon. Mutta kommentoikaa alas, mitä olette saaneet tästä Future Stars Reunion Player Pickistä, koska mua kiinnostaa, mitä on saatu. Eli tässä tosiaan voi saada Viniciuksen, Headlinersin, Haalandin Toti Nomineen, tässä voi saada Barellan kortti. Kaikki, kello on ollut joku Future Stars joskin Fifassa, niin niitten parhaimman kortin voi saada tästä. Et vaikka De Jongin De Jongin sen group stage kortin, Antonin kortin, paljon on, mitä voi saada, mutta on myös huonoja, mutta on aika pieni mahdollisuus saada L, koska tässä on neljä pelaajaa, niin tää on aika iso chance saada jotakin hyvää, mutta lähdetään avaamaan tää, ja nyt katsotaan, mitä täältä oikein tulee, nyt joku oikeasti käytännöllinen pelaaja. Lafortit on ehdottomasti tästä huonoin, mutta Antoni ei oo huono. Se ei oo huono omasta mielestä. Se on ollut semmonen kortti, mitä mä oon ihan niin kun seurannut silleen. Tai miettinyt joskin vaan, että pitäisikö tehdä tai tälleen. Silloin kun ei kun siis hankkia. Kyllä se varmaan on tuo Antoni, mikä pitää valita. Mä käyn nopea kattomaan, mikä on kalleen, mutta tää on kuitenkin aika hullu SPC, koska tästä voi oikeesti saada tosi paljon hulluja. Antoni. Noin. Löytyykö nyt sen se? Se ei oo, okei. Se ei oo ilman H-ta. Tossa, 86 reitin kortti ja tulee mainos, jos kuulitte, niin joo. Mutta Tielemans on myös hyvännäköinen kortti ja David ei, joten otan Antoni kyllä, mutta katsotaan vaan mikä se hinta on, kiinnostaa ihan nähdä. Jatkaa, tässä tulee kaksi mainosta tähän, sakeli Futbini. Noni, kiitos. Noni, 68 tonnia, ei tää kyllä vörtti periaatteessa ollut, koska tämän tekeminen maksoi mulle 150 tonnia. Ja kaikki oli niinku omia coinsseja, mutta mä voin nopeasti katsoa, että mä tiedän toi en mä usko kyllä Tielemans maksaa yhtään sen enempää. Joo, ei 23 tonnia, ota vaan Antoni. Kuin mä sanoinkin, niin ei tää yhtään vörtti ainakaan mulle, koska tää maksoi 60 tonnia ja mä käytän tähän 150 tonnia, niin ei ole vörtti. Ja eilen tuli myös Mid or Prime Icon upgrade, jossa on niinku sama kuin tässä, mutta mä kuitenkin tuun tekemään tämän mid-icon upgradein, koska mulla on yksi tehtynä jo siellä. Tai en mä tiedä, onko mä edes tekemään sitä, kun tuohon meni niin paljon coinsseja, kun mä en edes tajunnut, että siinä meni oikeastaan noin paljon coinsseja. Mutta mä en vielä kerro, että minkä pelaajan mä sain siitä Future, kun mä avasin tosiaan liikaa paketteja, ja seuraavassa klipissä näkyy, minkä Future Stars, hullun Future Stars kortin mä sain. Mä en vielä kerro tosiaan, mikä se on. Saatte nähdä itse seuraavassa klipissä, eli nähdään kohta sen paketin parissa. No niin, ja tosiaan mä en tiedä mihin kohtaan tää videota tulee, mutta mä tosiaan avasin noita liikapaketteja ihan vaan Fortterin toivossa, että mä voisin tehdä ikon pakettia eteenpäin näin. Ja sitten mä yhtäkkiä huomasin, että täältä tulee Future Stars, ei se varmaan mikä erikoinen, mutta sieltä tuli N-dika vai mitä sanotaankaan, niin tää kortti näyttää muuten todella todella hyvältä. Jos katsoo statseja, niin 180 tonnia maksaa tosiaan, ja statsitkin on sen mukaiset. 85 pace, 89 dribbling, 87 defending, 87 physicality, 80 passing. Ja hyvännäköiset statsit tää löytyy. Ja mä mietin, että tää voisi olla hyvä kandidaatti ton Akanjin tilalle. Koska Akanji, se on hyvä, mutta voisin testata N-dikaa. Mä en tosiaan tiedä, että mihin video tää tulee, että mä en tosiaan tiedä, että teekö mä tässä kohtaa vai mitä mä teen, mä en oikeesti tiedä. Mä avasin tosiaan Saudi Professional Leagueasta, eli Saudi-Arabian liigasta
paketti. Ihan on tosiaan vaan Fodderin toivossa, en minkään Future Starsin toivossa. Sehän menee tänne vasemmaksi toppariksi paremmin periaatteessa, koska se on tosiaan ranskalainen. Niin jos me joskin vaan ottaa Nkunku tai tänne joku uusi pelaaja, en kyllä usko, että laitetaan mitään semmoista, mutta jos laitettaisiin, niin se menisi sinne linkkien puolesta. Niin tota, voidaan miettiä sitä tässä nyt. Mä en tosiaan tiedä yhtään, että mitä mä oon tehnyt tuossa aikaisemmassa ja näin, koska tää nyt on ensimmäinen klippi, mitä tässä videossa kuvataan. Mutta Andika kyllä näyttää, jos katsotaan statsia, totta kai sopi rating, Akanji on sama nopeus, mutta muuten kyllä se Andika voittaa kaikessa, vai shootingissa, ja defending ja pace on sama, eli on tää vaan parempi yksinkertaisesti Andika, ja tota, kuten sanoinkin, niin antaa tohon linkin, jos me tosiaan halutaan tehdä jotakin muutoksia tähän tiimiin. Esimerkiksi vaikka Icardi hankitaan kuin muu pelaaja, niin voidaan tehdä näin päin, ja sit Icardi tilalle hankki joku, vaikka joku, en mä tiedä, portugalilainen, minä en tiedä, mutta siis joku tommonen niinku voice semmosen tehdä. Mutta tosiaan, kuten mä sanoinkin, niin tää voi olla tosi hämmentävä kohta, mutta tota, en mä tiedä mitä tästä tehdään, mutta tää on tämmönen hyvä klippi, missä mä näin tuon Andikan, minkä sai äsken paketista. Oli kyllä hullu, oli loistava, tykkäsi tosi paljon, mutta eikä nähdä vaan joskin klipissä, en mä oikein tiedä. No niin, ja tosiaan se oli sit siinä, kuten huomasit tuossa lopussa oli vähän ehkä hämmennystä, mitä mä teen tämän jälkeen, mutta tälkeen ei oikeastaan tehdä mitään muuta. Tosiaan saatiin Future Stars Andika, joka korttina on kyllä hyvän näköinen. Siellä on 85 pace, 89 dribbling, 87 defending, 87 physicality ja 88 passing. Näyttää kovalta kortilla, 6'4". Tää on varmasti kova kortti, joten tää tulee Akanjin tilalle. Ja tota, se on hyvä upgrade tänne, maksaa kuin 170 tonnia, eikä ton eilen kun mä katoin ja voidaan katsoa, mikä, onko se tippunut yhtään. En usko, että on tippunut, koska kortti näyttää kuitenkin tosi hyvältä. Ja linkkien puolesta myös on loistava. On totta paljon kalliimpi kuin Akanji, ja muutenkin korttina on parempi. Että Akkeleissa Sprint Speed on molemmat 85, joka on ihan mukava. Ja Akanjilla mun mielestä oli jo Akkeleissa on 81 vaan, eli kyllä tää Andika on vaan parempi. Totta kai kaikissa osa-alueilla. Ja tota, tiimissä tosiaan ei ole muita muutoksia vielä tapahtunut, mutta tota, nyt saatiin myös Future Stars sitten tiimiin, ja meillä on nyt on tuota noin kaiken näköistä liigaa. Kaiken näköistä liigaa, kaiken näköisiä erilaisia kortteja. Playoffsten mantteja löytyy, me löytyy Road to Knockouts jo. Sitten tota, löytyy Winter Wildcardia, ikoneita, flashbackia, vähän Food Champions-korttia ja ihan perusinformia. Eli kaiken näköisiä erilaisia. Mä tykkään tästä mun tiimissä tällä hetkellä. Aivan hienon näköinen omasta mielestä. Ja tämä saattaa ihan kivalta, että kaikki linkkaa, vaikka tässä ei ole saman liigalaisia, ei todellakaan ja näin. Et mun mielestä näyttää ihan mukavalta. Mutta siltikin, mä en tiedä tässä videossa tehdäänkö mitään muuta. Voidaan katsoa tätä Antonia tässä vähän lähemmäksi, että onko parempi ketään. Se ei ole parempi kuin Stoichkov, se ei ole parempi kuin, oikeastaan se on hitusen parempi kuin Icardi. Ainakin silleen, että se voisi pelaa Camia. Et sillä on Stoichkov ja Cruyff pelas ST:tä. Mutta ei tää tietenkään mene mitenkään tänne. Se olisi tosi vaikeaa saada. Oikeastaan meillä olisi silloin laitoja. Voidaan läpällä katsoa, että jos saatais joku. Ihan niinku, en mä uskaltu tuota laittamaan, mutta voihan tätä aina miettiä. Sen en skipannu mun mielestä. En, noin, se on siinä. Näin. Ota vaan toi Icardi, eikö toi Antoni tot pois. Jos saatais joku, jotenkin vaan toi linkattua, niin voi kertoa alas, mutta mä en oikein usko, että semmoista niinku on mahdollista saada, en usko oikein. Noin, ja sitten vielä toivotaan paikkoja. Kuitenkin saa heittää alas kommentteja, mitä tällä Antonille voitais tehdä. Ja voidaan kuitenkin pistää se tuon Moratan tilalle. Ja en tiedä, tässä ei varmaan ole mitään muuta. Kommentoikaa tosiaan alas, mitä saatte tuosta uudesta PR-pikistä. Ja mä lopetan tämän videon tähän, eli kiitos, kuinka toita tämän videon. Muistakaa vasta tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava video parissa. Moikka, moi!